so. Täällä on, tässä on Betel, kasvia. Ja toi tuo on hyvä kulto, oh. Niin tuuheelta ja... Joo. No näillä on kato jo varjoa, kun nää on... Nämähän on vaan sellaisia, että käydään katkaisemassa tuolta metästä ja sitten vaan isketään maahan. Ja se lähtee kasvamaan. Joo joo, se on täällä vähän erilaista kuin meillä Suomessa. Et kun sä näet näitä, niin se on tuen ja varjon vuoksi. Just. Ensin tietysti pitää laittaa kaikki nää niin fyysisesti kuntoon, että kaikki tuo vanha kohta ja tää menee tää musta tän ympäri. Ja kun meillähän ei ole, me ei ole käytetty kemikaaleja täällä. Niin joo, niin se on niinku siinä. Hyönteistorjuntaan alkuun on käytetty. Niin tuota, tää pitäisi sitten sertifioida ja sitten tää kaikki menee vientiin. Just joo. Mä maksaa tuolla Pakistanissa ihan maltaita. No just joo joo. Tää vaatii niinku ihan hoitamista. Samira tyyli. Samira on niinku vastuussa tästä. Just joo. Siinä. Puolet hitaammin kuin petelet. Petelet nyt istutettu. Ja nyt ne on niinku ton kokoisia. Niin joo, kasvaa. Niin pippuri kasvaa ehkä suurin piirtein niinku tän korkuiseksi vuodessa. Tän hidas kasvus. Ja näitä on 5000. 500. Meillä on 3000 reikää täällä, et sitten kun tota nää on siinä kunnossa, että niistä voi ruveta ottaa istukkaita, niin sitten niin me otetaan istukkaita. Tästähän löytyy siihen niin melkoinen. Ja näille pitää sitten olla erikseen on tota laitettu toi. Päästetty.